I've got to get a head puppy. Sä et uskalla laittaa ravia laittaa. No ei sen nyt tarvii ottaa ravia. Voi kaatua. Joo, siitä pitää. Eikö se ei pidä tostakin? Mikä se lähtee liikkeelle? Noin. Ui, miten sopia korkeille. Otapa sitten ohjat tästä. Näin kohkeita on. Mä en kylmä kere. Posketa, posketa! Ei posketa enikään. Tarviin!